väriä tuolla puskureilla. Niin, niin, joo. No mitä vittua? Oota! Pasi, mitä väri tää nyt on? Sininen! Ei saatana, eikö Janna lähettänyt sulle sitä ideaa? Eikö aika sininen, mutta... Ei jumalauta, se pitää olla kyllä pinkki, mutta... No mennään sinisellä sitten. Ihan näppärän näkönenhän se on. Ei jumalauta. Tää laittaa Virkkalalle viestiä, jos suunnitellaan uusi. Se olisi torstai-aamu kello 9 ja lauantaina pitäisi olla maaleissa auto, mutta onneksi meillä tuli osat vihdoin. Etuposkuri vaihtui täksi vuodeksi tällaiseen diinimalliseen, vähän matalempaan malliin. Se on kaksiosainen ja tulee olemaan make. Edellisellä puskurilla oli se, että se oli vähän liian matala, niin nyt se saadaan oikealle korkeudelle. Sit se mitä ollaan odotettu, jumalauta kuin Iisakin kirkkoa. Näitä on pojat odotettu. Eli nyt on 50 milliä muistaakseni levittävät etulokasuojat. Näitä ollaan lokakuusta asti odoteltu Karakesopin kanssa ja vihdoin. Vihdoin ja viimein on täällä. Miksipä mä en sitten tätä testais heti tänne. Aa että. Uusi kuskin ovi. Mikä on hienointa tässä, niin näitähän tosiaan otetaan välillä Virosta. Ja otetaan joka puolelta. Ulkomailta. Mut mä lähetin meidän yhden varaosa oven pojille. Tuollainen peltinen varaosa ovi, missä oli pieni jälki tuolla alaosassa. Niin pojat raapas siitä sitten meille ove. Et jos sä haluut sun ovesta jonkunlaista lasikuitusta, niin pojilta se onnistuu. Ota yhteyttä Karakesoppiin. Kevyttä on, alle 4 kiloa. No niin, ruvetaan laittaa koriosia paikalle. Oven mä jo heitin tonne hollille. Katsotaan minkälainen tuli. No niin! Nyt mennään tsiigaamaan, kuinka meidän vinssihommat on sujunut tässä välissä ennen kuin otetaan auto ulos. Ei kannata vielä kokeilla. Vai ne? No vaan kun ei täällä. Se voi olla. Vaihde kaappu. No niin. Nyt mennään heittämään värit pintaan. P-Paint Nivala ja Pasi Petäjistöhän on maalannut mun autot. Kilpa-autot nyt 3 vuonna ja nyt on 4. vuosi. Mahtavaa, kun Pasi haluu jeesata näissä ja aina vähän sekoitella erilaisia sävyjä, mutta nyt on löytynyt se oikea väri. Väri, niinku
viime vuonna oli, niin käytetään sitä samaa, mutta laitetaan siihen pikku twisti. Mun ja Pasin yhteistyö alkoi aikoinaan, kun ilmoittelin, että alan ajaa driftingia, ja Pasi laittoi, että voisiko hän olla jotenkin jeesaamassa. Mä olin, että no joo, että voishan se, ja Pasi ekana lupasi paalata mun mönkiän silloin, ja mutta sen mönkiä myytiin, ja tuli se 13-nen Nissani sitten, niin soitin Pasille, että maalataanko sittenkin kilpuri, niin kyllähän se vetästiin silloin hirveellä kiireellä maaleihin sekin, jotenka yhteistyö on rifting uran alusta asti ollut meillä. Mä joudun tässä keskittyä samalla, että missä se automaalaamokyltti nyt taas onkaan. Se ei ole vielä tää. Onko se toi seuraava? Mutta ei mitään, mennään tsiikaamaan. Pasi on varmaan jo hallilla. Saatiin hyvä idea, että laitetaan nää kirkkaaksi lakataan, koska Volasen Teijalla oli sellaiset, niin miksei mekin nyt sit samalla, kun tää tonne menee ja muita asia lakataan, niin mäpä hinkkasen tästä vähän karhunkielellä ja Pasi pyyhkäsen tähän meille lakaan. Eikä mistä edellisiä huika otti. Lähti tekemään jotain. Siinä on meidän auto kohta maaleissa. Siellä on Mika ja sit siinä on Mikan auto. Ei se välttämättä Mikan todellinen auto on, mutta... Osaatko me jotain tuosta? Joo. No teillä on tiukka ensi viikko. Pasi lähtee lomalle, niin... No nyt kun ollaan vielä neljä muutakin autoa ensi viikolla. Joo, se on kyllä vähän se. Tuosta pitää ne muotit ne ottaa pois. Ensin se pitää vielä maalata ja sitten vetää siihen muottilahan päälle. Ja... Sitten sen jälkeen niin otetaan sitten lasikutumuotit ja tehdään ne oikeat kyljet ja etulokasuojat. Ja sen jälkeen sitten saadaan ne valmiiksi, niin Pasi vielä maalaa ne ensi viikon aikana. Ja kaikki maalaa. Mä olin äsken käynnistä, kun Pasi sanoi, että Mika tulee työtä, se on voimakas kaveri. Mm. Mikä on sinä on visi? Täällä on sekoituspalvelu käynnissä. Ei kai se vaan tää oo. Vetäkö täällä? Nyt olis kova yhtäkkiä vetäkin. S-hihasta ja keskikorpi vihreällä. Kaikilta lähtis taju. Se vois olla. Ui. Näyttää se tummemmalta yhtäkkiä. Se on vielä, kato. Ai me ei olla sekoitettu sit. Kato, nyt se alkaa vasta sinertämään. Oo, jaa, niin se ei ollut sekaisin. Mä luulin, että täällä oli aivan väärä väri. Joo. Mä laitan, kun tuota sinistä alkaa tulee sieltä, tai violettia. Kamerallakin näkyy hyvin. Mä olin aivan hyvä, kun se sekoittaa ennen maalausta. Se olisi jännän näköinen, kun vedettäis se ihan vaan tosta noin ilman sekoitusta. Yks vaan joskus maalannut ovivälejä. Niin, ja yks kaveri kanssa maalasi ovivälit ja sit se vasta se kotti pohjalta asti sen purkin siihen. Ketään en mainitse nimeltä, mutta tietää, mitä tarkoitetaan. Okei. Okay.
taimet. No niin. Ei kuhan menoks. Se olisi hyvä, kun olisi vielä väärä. Kyllä mä aika varma. Kyllä se tää on. Kyllähän se tää on. Hitto joo. Onks täällä lakan sekoitus? Vai vielä väriä? Ei, mä pesin ruiskua vähän tuossa. Ruiskua vähän pesin tuossa. Pesasu hommia. Pitääkö sitäkin oikein tehdä? Joo. Nyt siinä kans käytetään ihan ohennetta. Joo, se kuvettimen vaatii muuten kovet. Ai että. No mitäs maalari itse sano? Mami, mami, pusi, pusi. No on nekin ihan uuden näköiset. Äläpä, lakkaa vaan vähän päällä. Aivan eri. Nyt olemme ansainneet keisan. No Pasi, lähtisiks maalaa katuautoa tollaista väriä? En. Ja lasi kuidulle vielä. Joo, kyllä se... Jos pikkuautoja, tuolla on hyvä varmasti maalata, mutta... Ai niin, tällaisia pikkuautoja, mitä on seinällä. Lähtis kyllä toi isolle pinjollekin. Lasi kuituu ja fantasy-kartastosta Pink Panther, se on... Voittajan valinta. On, joo. Kannattaa just vaikka joku linja-auto ruveta maalaamaan. Ja näinhän päätetään maalausurakkaan. Maalausvideoon tarvitaan loppu. Sepe poika. Et saa vaan laittaa sitä siellä. Padabim! Kaikki hyvä loppuu aikanaan, mut mikäli hei, sä dikkasit tästä videosta, niin laita kanava seurantaa tosta, tai seuraavaa jaksoa odotellessa tsiika edellinen jakso tuolta. Ja muista kommentoida, kyllä mä jotain vastailen niihin.